Tervetuloa yhdessä tekemään kehollista harjoitusta Hyvän Tovon kappelin yhteisössä. Tämän sunnuntai puhuu etsikkoajoista ja Jumalassa aika on erilaista kuin mitä me ihmiset koemme ja ymmärrämme. Teemme harjoituksen, joka auttaa tuntemaan tämän. Paina kätesi rintaasi vasten, liitä kämmenesi yhteen rinnan päälle. Ja tunne siinä oman itsesi keskuksessa Jumalan läsnäolo. Jumalan, johon mahtuu sekä menneisyys, nykyhetki että tuleva. Kaikki on Jumalassa yhtä. Ja tunne Jumalan ykseys sisälläsi. Tunne Jumalan aika sydämessäsi. Kaikki on yhtä Jumalassa. Hyvää ja siunattua viikkoa sinulle.